Tappara pyöritti 2 erää jokereita, mutta ilman maaleja. Illan avausosumasta vastasi ex-Tappara Esa Pirnes. 0-1 takatolpalta 3. erän puolivälissä. Tapparan ansaattu tasoitus tuli reilun minuutin päästä. Tuukka Mäntylä nappasi irtokiekon ja laukoi tasoituksen. Syötteeksi saatiin Jesse Turkulainen ja Stephen Kuolla. Ratkaisu saatiin vasta jatkoajalla. Jori Lehterä näytti, kuinka toimii SM-liigan paras syöttäjä. Lehterän nappisyöttö löysi jokereiden takatolpalta Stephen Kuollan, joka suti voittomaalin Juuso Riksmanin selän taakse. Tappara otti jo 6. perättäisen voittonsa.